Moi moi! Nyt on ihan superjännittävä video, koska me haetaan tänään meidän pentu kotiin. Me lähdetään ihan kohta käymään pienten asioiden jälkeen ajamaan Hämeenlinnaa kohti. Meillä aika silleen ehkä äkkiäkin nyt löytyi tällainen hyvä pentu, että me oltiin mietitty kyllä koiran hankintaa jo silleen pidempään, mutta ei ehkä ihan silleen täysin tosissaan. Mutta sitten me ollaan käyty katselemaan nyt muutamia koiria ja sitten nyt sattui vielä olemaan silleen tästä just yhdestä pentuesta silleen yksi pentu vapaana, joka oli ihan supersulonen ja kaikki vaikutti hyvältä sen kohdalla, joten me sitten päätettiin, että me otetaan se nytten. Ja kyseessä on Venäjän toi, eli ihan semmoinen pienikokoinen koira, joka jää sellaiseksi reilu 2-kiloiseksi. Ja eli se on nyt ihan, siis se on mun kämmenen kokoinen tosi pieni pentu, joten ihan superjännää, kohta näette sen. Me ollaan lähdetty nyt matkaan ja mä täällä luen vielä vähän tällaista kirjaa. Käytiin äsken hakemassa vielä muutamia viimeisiä juttuja, mitä me tarvittiin. Tarvittiin tänne kotiin nyt, kun pentu tulee. Ja nyt käydään vielä itse toisessakin eläinkaupassa ennen kuin me mennään. Käydään hakemassa vähän ruokaa ja sitten ehkä semmonen kantolaukku sille. Täällä Hämeenlinnan lähellä ajeltu tässä nyt joku reilu tunti. Apoma jännittää ihan sikana. Tiku! Okei, nyt on tosiaan jo perjantai ja Tiku on ollut meillä nytten maanantaista asti. Mä ajattelin nytten vasta jatkaa tätä videota, koska ensinnäkin mä en oo kerennyt. Ja toiseksi musta on kiva nyt kertoa vähän, että miten meillä on mennyt. Ja sitten samalla mä ajattelin nyt vähän kertoa, että minkälainen pentu tää Tiku on. Se nukkuu täällä mun sylissä, sillä on aika väsyy vielä. Nuku vaan. Mun mielestä on mennyt paljon helpommin, mitä mä olisin kuvitellut, koska mä olin lukenut sitä pentukirjaa tossa jo ennen kuin me saatiin tätä pentua. Ja mä olin oikeastaan lukenut sen itse asiassa jo kokonaan. Ja siinä oli aika paljon kaikkia vinkkejä kaikkea, että miten totuttaa autoon ja miten opettaa sisäsiistiksi ja muuta. Ja musta tuntuu, että Tiku aika helposti kuitenkin sitten se on niin kuin se heti tottu kyllä autoiluun, että ei ollut siinä mitään. Seuraavat 3 viikkoa mulla on paljon vapaampia, että sitten me ehditään vähän alkaa jo opettelemaan uusia taitoja Tikun kanssa ja koulutetaan sitä vähän olemaan yksin ja sitten niin toivottavasti päästäisiin ulos jo kävelylle, koska vielä me ei ole käyty paljon ulkona, että siellä on niin kova pakkanen ollut, niin ei ole sitten päästy pennunkaan vielä ulos. Tikuhan siis tosiaan autossa on paljon ollut nyt, että me ollaan liikuttu paljon ja Tiku on oikeastaan monissa paikoissa ihan vaan mukana mun kanssa ja se on tosi hyvä tällaiselle tämän ikäiselle pennulle, et koska nyt se ottaa vastaan niin helposti kaiken, niin tavallaan, että nyt kun mä vien sitä kaikkiin paikkoihin, missä voi aikuisenakin tulla olemaan, niin nyt se sitten tottuu niihin ja sitten sillä ei tuu niinku isona mitään ongelmia, vaikka olla jossain julkisilla paikoilla tai tuolla jossain kaupungin hälinässä. Tiku oikeastaan just koko ajan kulkenut mukana. Se on ollut kerran tässä jo joku pari tuntia hoidossakin, koska me ei haluttu jättää sitä todellakaan vielä yksin. Niin sitten kun meillä tuli tuossa yksi tommonen työjuttu. Nyt on messa viikonloppu, niin sitten oli ihan pakko päästä sinne niin kuin rakentaa. Ja me mentiin sitten sinne molemmat vielä Jussin kanssa, niin sitten Tiku meni hoitoon tonne mun markkinointiassistentti Paulan luokse. Tuossa sisäsiisteydessä Tiku on ihan tosi hyvin oppinut pissaamaan noille papereille, mitä meillä on tuolla lattioilla. Me ollaan aika hyvin silleen aina heti ruoan jälkeen ja leikkien jälkeen koitettu käyttää sitä pissalla. Niin kuin noilla papereilla, koska se ei tosiaan ole käynyt vielä ulkona. Että se mua vähän jännittää toi ulos opettaa se menemään, että saadaan toi koira niin kuin sisäsiistiksi. Nää ne pikkunen alkaa vähän jo. Väsyttääkö sua vielä? Se on hassua, kun mitä ihmiset on nähnyt Tikua, niin kaikki on ollut sellaiset, että näin pikkuneet, vaikka niin kuin näkee kuvia ja muita, niin silti oikeasti se ei niin kuin jotenkin niistäkään tule edes esille, että kuinka pieni se oikeasti on. Siis se on ihan superpikkunen.
Niin jos näette, että mun käsi on tässä ja se on niinku tyyliin mun käden kokoinen. Ja pahina ei paina siis juuri mitään, että sen saa tosta vaan nosteltua. Sille aina just täytyy nyt varoa, kun tuolla kävelee. Kattokaa, miten se pystyy se nukkuu. Täytyy varoa just kun tuolla kävelee, että ei jää jalkoihin tää pikkunen. Me ollaan otettu tuolta olohuoneesta matot poissa ja yläkerrasta sieltä nukkumatilasta matot poissa, että sitten sinne ei tosiaan, että muuten tää meidän koti on aika samanlainen mitä se on ollut, että ei tällä nyt ollut mitään, meillä on koiria täällä muutenkin hoidossa melkein koko ajan, niin sitten ei oikeastaan niin tarvinnut hirveästi muutella mitään, että täällä on kaikki semmoisia juttuja, mihin koirat saa mennä ja olla ja näin. Sitten meillähän oli siis myöskin pentuhäkki, tai meillä on se edelleen, mutta mä just laitoin sen takaisin sinne pakettiin, koska musta tuntuisi ihan hirveältä laittaa tää pentu sinne häkkiin. Tai siis se ei ole häkki, vaan se on semmoinen aitaus. Niin me ei olla nyt sitten käytetty sitä aitausta ollenkaan, että siis mä laitoin sen tuonne pakettiin. Mä en tiedä sitten, kun mietitään se ekoja kertoja yksi, että voiko sen vaan jättää tänne koko taloon niin kuin yksi, että pitäisikö se sitten laittaa siihen aitaukseen, mutta tähän mennessä se ei ole ollut siellä aitauksessa niin kuin ollenkaan. Mä en oikeasti tiedä, että se jotenkin tuntui hyvältä ajatukselta, mutta nyt se kun on tää pikku pentu ja tietää, että ei se nyt oikeasti voi mitään tuhota, edes kun se on niin pieni, niin silleen tuntuisi tosi jotenkin oudolta laittaa se sinne aitaukseen. Nyt mulla ei oikeastaan tuu muuta mieleen tässä, että mä voisin just näyttää teille sen tikun nukkumapaikan. Täällä on tosiaan meidän makkari ja Tiku nukkuu tuolla pesässä. Mä nukun niinku itse tässä, niin sitten mä voin roikottaa aina välillä kättä tossa. Aluksi varsinkin täytyy, koska se vähän vikisi ja itki yöisin. Tuolla sillä on vesikuppi ja sitten tässä on se pissapaperi, niin kuin näette, se on käynyt sinne tekemässä asioita. Mut joo, tällainen video tällä kertaa. Mä oon ihan super onnellinen tästä pienestä perheen lisäyksestä, mikä meillä on. Ne tuntuu ihan tosi, niin kuitenkin mä oon niin iloinen, että mä saan olla tämmönen dogmami nyt. Ja meillä on täällä tää ihan pieni pienokainen. Tiku sanoo heippa. Tiku. Tiku. Se nukkuu. No nyt se nousi. Se kääntyi muun päin. Tiku sanoo heippa. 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 Ei häiritä tota nukkuvaa pienokaista. Mut joo. Toivottavasti tykkäsitte tosiaan tässä videosta. Nähdään taas seuraavalla kerralla. Moi moi!